Moi. On se hyvä. Niin, mä en ole nyt tehnyt videota taas pitkään aikaan. Ja nyt mä teen. Mulla on muistilista täällä. Mitä pitää tehdä? Minkälainen tätä rakennustaa? Niin. Tää on viinos. Miten mä säädän täällä? Noniin. Pari uudistusta viime videosta. Esim. Hiukset. Se on sinisellä sukkivärillä värjätyt, mutta ne on vihreät takaa. Koska olin malttamaton enkä jaksanut odottaa sitä, että olisin ostanut toisen tuon värinpoiston, niin yhdellä värinpoistolla mentiin ja mulla on Cybershopissa kuva siellä sen uudemman Crazy Colorin värinpoiston alla. Ja toinen on tämä näin, ihana pieni, ollut viikon yli, melkein 2. Ihana. Se on melkein parantunut, se on vaan vähän rohtunut tästä ympäriltä. Koska mä nuolin sitä. Ja sitten mulla oli tarkoitus tehdä tämmönen haaste. Oudottavat. Otin sen siltä, tai siis Papanaama ja halusin laittoi tuota haasteeni menemään ja mä tein sen nyt. Mulla on täällä tää muistilappu ja tähän minä olen kirjoittanut kaikki jutut. Mulla on tapana, kun mä näen jonkun leffan, mä katon yleensä HD-finistä, niin jos mä näen jonkun hyvän leffan, mun on pakko ostaa se. Mulla on tässä hirveästi tämän kameran alla tää jalusta on kaikista mun leffoista. Plus tuolla hyllyssä on vähän se muutama leffa. Ja sitten, kun siis puhelu, jos mä soitan jollekin, vaikka näin, tämä on nyt, tässä on mun puhelin, niin sitten kun se puhelu on loppu, mä vielä saatan kävellä tälleen, enkä siis ota sitä vaikka se puhelu on loppunut vaikka 5 minuuttia, sitten mä saatan pitää sitä puhelinta vielä korvalla silleen. Ihan älyä, tai siis tiedostamatta sitä, että se puhelu on jo loppu. Silloin kun mulle annetaan tehtävänä hakea jotain jostain, niin mä kiihdytän vauhtia. Mä kävelen varmaan 2 kertaa nopeammin. Mun mielestä kaikki kirjaimet edustaa sukupuolta. Eli siis annetaan vaikka esimerkkejä. A on poika. T on tyttö. L on tyttö kans. B on poika. P on poika. R on tyttö. Sama onkin numeroissa. 7 on tyttö tai nainen, vanha nainen. 8 on vanha mies. 1 on tosi nuori tyttö. Ja 2 on poika. Niin, esimerkiksi. Kun mä pyöräilen vaikka kotia tai jonnekin, on pimeä, yleensä kun on pimeä, mä pyöräilen joskus illalla, joskus syksyllä illalla, ja kukaan ei näe mua, niin mä pyöräilen silleen, että mä katson taivaaseen silleen, ihan randomisti, tolleen. Mä uskon kaikkeen epäaitoon. Mä uskon.
lohikäärmeisiin, noitiin ja Loch Nessin hirviöön muun muassa. Se on tosi siistejä. Tää on tosi kiva. Mulla on tapana kuvitella silleen, että miltä tuntuisi, jos sais vaan ostoskärryn ja pääsis ostariin, siellä ostarissa ei ole ketään. Ja sitten sais mennä siellä vaan ihan randomisti ja laittaa kaikkia tavaraa sinne niin kuin tunnin aikana, mitä kerkeää. Ilman, että maksaa siitä mitään. Ja mä ajattelin silleen, että mä ainakin lappaisin ihan niinku siis koko kouralla ihan random tavaroita ja silleen, mä otan tän. Enkä yhtään niinku ajattelisi edes koko ajan tai mitään, otan vaan usean niitä tavaroita. Sitten sitä mietin, että miltä joku pikkuset, miltä ne tulee näyttää ehkä niinku, jos on vaikka joku 5-vuotias tyttö, mä katson sen kasvoja ja sitten mä aloin miettiä, että miltä se näyttäisi ehkä 20 vuoden jälkeen. Niin, tai miltä se näyttäisi vanhana. Tai miltä joku teini näyttäisi vanhana. Niin mä ajattelen aina silleen. Mulla on ihan älyttömästi rannekoruja. Mulla on tapana ostaa niitä, ihan hirveät kasat. Mä en ikinä käytä niitä. Ainoat mitä mä käytän on tää mun Nomination ja tää mikä mä ostin nyt Bulgariasta. Ja viimeinen olisi tällainen. Mulla on näitä monta, mutta mulla on monta näitä, mutta mä laitan tähän nyt vaan 10. Mulla on tapana pelätä sitä, että kaikki kauhuleffat niinku muuttuu todeksi. Mä inhoan kauhuleffoja katsoa, mutta kaikki mun kaverit, joiden kanssa mä nyt liikun, ne kattoo kauhuleffoja ihan silleen. Ja sitten mua ärsyttää katsoa kauhuleffoja, mutta sitten kun mä oon niiden kanssa, niin mä ajattelen aina, että no mä katon tänne, ei tää voi olla niin paha, että tapahtuisi mitään kamalaa. Ja sitten nyt viimeinen mä katsottiin Sav. Ja mulla ei niinku yhtään häiritte se, että se on raaka, mutta mulla häiritsee se, että siinä on se Sav. Tai se tyyppi, jolla on se maski, se valkoinen maski ja sitten ne punaiset ne rinkulat tässä. Ja sitten ne silmät on tosi creepyt. Niin mulla ärsyttää se. Niin me nyt katsottiin se eilen. Niin kun me menen tuolta meidän kellarista, tuolta alakerrasta, menen hakemaan pyörää aina. Niin mua pelottaa ihan niin sikana kävellä siellä, koska mä pelkään, että se Sav tulee ja laittaa mulle semmosen, minkä sä mikä näytti siinä ykkösessä semmonen pääjuttu, että sitten jos mä en kerkeä kaivaa sen yhden mahasta sitä avainta, niin se repii mun kallon irti. niin mua pelottaa se, että se Sav on sitten siellä mun kellarissa. Sitä edeltävänä kertana mulla pelotti se, että kauna tulee se. niin. Ja sitä edeltävänä kertana mulla pelotti, että ennen kuin mä olin katsonut sen kaunan, niin mulla sitä edeltävänä kertana pelotti se, että tulee tuo Insidioksen se demoni sieltä sille. Tai että se on, ja sitten kun mä katsoin jotenkin ihmisiä, että se on se demoni täällä takana, sellainen punanaamainen. Niin. Mutta tässä oli nämä mun 10 outoa tapaa. Niitä on useampikin, mutta mä en nyt luetellut niitä tohon, joten mulle nyt niitä tuli mieleen. Mutta mun piti, tai niin, joo, en tiedä. No, joo, heippa!